Joo, tässä taas. Näyttävä sitten tämä Oulun rikostapahtumat, jossa olettavasti tai väitettävän mukaan ulkomaalaismaahanmuuttajataustaiset ihmiset oli siis hyväksikäyttänyt 10-15 ikäistä tyttöä tai useampaa sellaisia. On paljastunut, että useita kansalaisuuksia ja useita miehiä, ja siis ryhmäkäyttäytymistä niin kuin eilen paljon. Eli no, ei tämä nyt kovin hyvältäkään vaikuta. Siinä on aika ilkeä tilanne, mutta tämä on alkanut nyt muitakin, ei ole enää valtamedia, suomalaiset poliitikot, eri, no, viharyhmät varmasti saa ja kummaltakin puolelta tai mistä tahansa saa lisää polttoainetta ja vettä myllyyn, mitä nyt haluat sanoa. Mutta näyttävästi myös Turussa on myös monikulttuurineuvosto puheenjohtaja, kaupunginvaltu Muhis Azizi, mikä kokoomus vaatii hallitukselta ja valtiovalta nopeita johtopäätöksiä tästä, ja että jotain tarvitsisi tehdä. Eli tässä on nyt tullut sellainen rikos tai sellainen tilanne lopulta, että nyt on joutunut vähän enemmän, nämä maahanmuuttajatkin on huomannut, että siis osa niistä, jotka osa varmaan ihan ok, niin kuin okei, sellaiset, jotka näyttää erilaisia. Myönnetään, että Virosta ja Venäjältä on, ja samoin ehkä muualta jostain Aasialta. Mutta koska yleensä nämä rikokset on niin kuin Lähi-idän ja Afrikka-taustaisten etupäässä tekoisia, niin se pelkää, että osa sitä, se ryhmä on niin kuin kokonaan leimantunut, ja osa voi olla näistä maahanmuuttajista. Ja nyt ne on huomannut, että hitsi, tässä käy huonosti vielä. No, sehän on totta. Saa nähdä, milloin vastareaktio tulee joku toisen äärimmäisyyden, millä joku pamauttaa maahanmuuttajataustaisen hengiltä joku valtaväestöön kuuluva. No, sekin voi olla edessä. Saa nähdä, milloin se tapahtuu. Ja siitä on sitten viharikos siinäkin kyseessä. Mutta kumminkin. Nyt on maahanmuuttajatkin alkanut varoa, että hitsi, tämä tilanne menee pahaksi ja jotain tarvitsisi tehdä. Osa varmasti ihan aiheesta, ja myös hekin voi olla huolissaan omista perheenjäsenistä ja lapsistaakin. Muistakaa, Suomessa on ollut maahanmuuttoa ennenkin, ja osa maahanmuuttajia eri ryhmistä, ne ei tule toimeen keskenään. Reisit sanottuna, niin kuin on havaittu eri kansanryhmät Lähi-idästä ja Afrikasta tulevia. Okei, vaikka Afrikasta tulee, että siellä voi olla eri ryhmiä eri maista, ja nekin voi ruveta tappelemaan. Lähi-idässä eri maan kansalaiset, jotka on paljon, alkaa tappelemaan. Sitähän on juttua, että jotkut tuli pakolaisena, joku nainen, no itse asiassa nainen harvinti, niin se havaitsi, että se saattoi olla, oliko se Saksassa vai, en tiedä, oliko ihan Suomessakin tapauksia, että se, jota ne pakeni, niin paljastui sieltä, että ISISin tai islamistien kannattaja oli samassa rakennuksessa. Nekin oli paino, kun maa oli muuttunut liian kuumaksi siellä, että se on tuonut niin kuin eri ryhmittymät keskenään tappelemaan tänne kaduille. Ja sehän ei tietenkään ole kovin hyvä juttu. Nämä perinteiset maahanmuuttajaryhmät huomannut, että tässä on nyt käymässä niin, että jos meidät kaikki leimataan ja näytetään, että me suojellaan näitä, no joissain tapauksissa eri ryhmät suojelee tai ainakin tukee tai sietää niiden joidenkin toimia. Tästäkin on valitettavasti todisteita. Mutta nyt on havaittu, että jos ne näyttää, että me tuetaan näitä, ja jotkut on ihan vastustaja henkeä ja verejä on painunut niiden nimenomaan tällaisten tapausten takia maasta, tai mitä nyt syytä onkaan. Nyt tarvii jotain tehdä. Eli nyt on aika vetää linjanvetoja. Eli useamman näistä ryhmistä sanoo, että erottuu tästä ja vaatii rangaistustoimenpiteitä. Ja kuten aina ihmiskunnan historiassa, heidän täytyy, jotka on maahanmuuttajat, heidän täytyy yleensä vaatia paljon kovempia rangaistuksia, että ne olisi uskottavia. Ja siinähän on sitten mielenkiintoista, että nähän tietenkin voi tehdä sen, varsinkin jos ne kuuluu johonkin sorrettuun vähemmistöön. Tietysti jotkut aasialaiset, niin kuin japani- ja kiinalaistaustaiset, niin ne on siinä sanotusti etuoikeutettu ryhmä, ne ei välttämättä niin paljon voi vaatia. Tai en tiedä, ainakin tällainen olettamuksesta voisi lähteä. Eli nämä ryhmät, niiden on pakko osittautua, että me ollaan irti. Ainakin nämä johtohaut. Tietysti no, eri asia sitten, jos katsotaan, onko joku salakuuntelu, niin kuin Ruotsissa oli, että
valtamedialle puhuttiin toista, ja sitten kun äänitettiin salaa moskeijassa ja muissa, niin se puhuu vähän eri asioita ja eri tavalla. Eli tämäkin on niin kuin otettava huomioon. Mutta ainakin toistaiseksi tulee, että nämä suomalaiset, nämä jostain, mitäs nämä oli nämä maahanmuutto- ja monikulttuurisuuden johtajat sanoivat, että tämä tarvitsisi tehdä jotain, koska no, ne on pelästynyt, koska valtaväestö alkaa nyt suuttua. Ja kuten aina tällaisissa tapauksissa, jos ei näytä mitään tapahtuvan, mitään täyttä varmaan, niin alkaa paine kasaantua ja joku katsoo jonkun maaliksi ihan sattumalta. Koska ääri-ihmiset, ja, jotka on, saa tästä sytykettä, niin joku jossain vaiheessa päättää tehdä jotain. Ja yleisemmin väkivaltaista. Ja se alkaa mahdollisuuksia kasvattaa koko ajan, että se muuttuu niin pahaksi, että se voi karata kunnolla käsistä. Ja pitää muistaa, miten sen sanoisi, näiden ryhmittymien sisäiset välit voi olla hyvinkin karmeet. Ja ne ei halua tulla leimatuksi niihin toisiin, joten niiden on pakko yrittää jotain äärimmäistä. Niin kuin sanoin, vaaditaan kovempia rangaistuksia kuin valtapäästö, että me osoitetaan, että me ollaan näitä vastaan. Tämä on yleensä mikä käy. No, se on eri asia, saaks ne sitä läpi, mutta jotain tarvitsisi tehdä. Ja tässähän on tietynlainen kisatapahtuma. Muistakaa, eri ryhmittymät on ja eri kansallisuus, niin kuin eikö siinä ollut Afganistanista tulevat, ne ei tulekaan niiden arabitaustaisten kanssa tulevat. Iranista on noin persialaisia ja muita, niin ne ei taas tule keskenään toiseen. Sitten jos vielä sattuu olemaan sunnia siia, islamistia, niin no, niillä on vähän eri näkemykset asiasta. Toinenhan on pahin sitten vääräuskosta jälkeen, koska se on harhaoppinen. Ja siitähän hommat tuleekin hyvin sotkuun. Ja sitten on nämä erilaiset kulttuurilliset ja muut, onko naisten oikeudet, poliittiset oikeudet, sananvapaudet ja niin poispäin. Niin siitä onkin sellainen hyvä sotku saada aikaa. Mutta tämä asia on siis se. Maahanmuuttoryhmät, ja ne on huomannut, että nyt nämä tapaukset, joissa jotkut muut maahanmuuttajat tärvelee tai tekee tällaisia tekoja, niin ne, jotka aikoo integroitua, tai ainakin, jotka katsoo, että hitsi, nyt mä oon vaarassa, noi toiset tärvelee minun tulevaisuutta ja minun mahdollisuuksia. Ja, tai nyt ne rupeaa, koko valtaväestö rupeaa katsomaan mun tekemisiä paljon, paljon tarkemmin. Ja no se ei ole kovin mukavaa. Eli mun täytyy saada jotenkin ne pois niskasta ja pois, no, pois täältä, ennen kuin ne tärvelee minun mahdollisuudesta. Tai ainakin sen verran, että minä saan omaa perhettä tai muita tähän maahan, ja en heidän, koska he ovat mun kilpailijoita resursseista ja muista. Tähän on ihmiskunnan historiassa ei mitään uutta, mitä saavutetusta edusta ei saa luopua. Ei kannata maahanmuuttajataustaiset itsekin tajua, että ne ei halua sitä kilpailevaa ryhmää tänne, kun ne on tapellut vuosisatoja omassa maissaan ja omilla alueillaan ja eri ideologioista. Ne ei halua kilpailijoita kilpailemaan tänne omasta elinalueestaan täällä. Ehkä osa on rakentanut ihan ok elämää ja pyrkii hyödyttämään yhteiskuntaa. Ja nyt nämä rikolliset tästä ryhmästä häiritsee kovasti tätä. Ja sehän ei käy päinsä. Nyt on jotain tehtävä ennen kuin valtaväestö menettää hermonsa ja ottaa oikeuden omiin käsiinsä. Ja nyt on jo nähty, että iso osa, niin kuin Saksa ja Ranska, Espanja, Italia, niin maahanmuuttajan vastaisuus on tulossa ainakin vaaleissa. Poliitikot, jotka ei kannata maahanmuuton estämistä kunnolla, niin ne ei tule valituksi. Kaikki tajuaa tämän. Ja sitten jotain tarvii tehdä. Ja tässäkin tapauksessa sä et voi enää sanoa, että kannatan maahanmuuttoa, varsinkin kun se tarkoittaa tässä tapauksessa niitä ongelmatapauksia. Niin sitä ei käy. Ja ne, joita pitäisi saada, niin ne ei välttämättä tule maahan, jossa on näin paljon sisäisiä erimielisyyksiä eri väestöryhmien välillä. Eli nyt eri maahanmuuttajataustat pyrkivät valitsemaan omia leirejään ja tässä tapauksessa pysymään valtaväestön kanssa hyvissä väleissä pistämällä
kunnolla uhkaa niille, jotka käyttäytyy hölmösti. Tämä on järkevä tapaus. Mutta katsotaan, miten tämä edistyy. Tässä kaikki.